moi. Muutamia ostoksia ja yksi saatu juttu. Ja aloitetaan ensin niistä ostoksista. Shoppailin eBayssä ja tilasin sieltä 4.0 millisen virkkuukoukun. Tämä on väriltään tämmönen metallin punainen. Hintaa en muista, mutta laitan tuonne infoboksiin. Ja sitten 50 gramman kerran tämmöstä ohutta lankaa. Ja tää oli muistakseni €9.7. Sitten K-Pop Town. Laitan linkin tuonne alas. Sieltä tuli tilattua ensimmäistä kertaa. Ja tilaukseen lähti mukaan Tony Mallin Tony Tint Delight. Tää on sävy 03. Ja tässä on söpö tämmönen sydämenmuotoinen hyllysy. Tässä on tämmönen applikaattori. Tää on väriltään tommonen oranssi, vaikka näyttää hyllysyssä punaiselta, mutta on oranssi. Tuoksuu makealle karkille. Tosi hyvä tuoksu. Ja sitten, miksi tilauksen tein, niin on tässä. Tony Mall on tehnyt Pokemon-kokoelman. Ja siihen kuuluu, olkohan kasvoputsareita, erilaisia voiteita. Ja sitten on tulossa meikkikokoelmaa. Ja otin Charmander käsivoiteen. Siellä on eri nimellä nämä Pokemonit. Kaikki ei ole ihan meillä tunnettuja nimiä. Sitten Squirtle. Eevee. Sekä sitten Pikachu. Ja näissä on 30 milliä. Ja jokainen näistä tuoksuu erilaiselle. Ja muun muassa Pikachu oli vaniljan tuoksuinen. Ja laitan tuonne alaboksiin näiden muiden nimitiedot tuoksujen kerran. Ja sitten ne saadut jutut. En tiedä, onko kuinka moni kuullut Bushador-jutusta. Eli ideana on se, että sinne rekisteröidytään, täytetään omat profiilitiedot ja niin edelleen. Sitten vain odotetaan, että saadaan kampanjakutsuja. Ja ei kannata huolestua, niitä ei kovinkaan tiuhaan tule. Osa toki saattaa päästä ihan jokaiseen, mihin ne hakee. Ja osaan saa sitten vaan kutsun. Ja itsellä kävi tuuri ja pääsin tähän Garnierin Skin Active Tissue Mask Moisturize Pump -kampanjaan. Ja laitan tuon Bushador-linkin tuonne alas, jos kiinnostaa, niin saa käydä kurkkaamassa. Eli siinä paketissa tuli 3 kappaletta näitä naamioita. Ja sitten niistä testattavista tuotteista täytetään siellä Bushadorin sivulla vähän kampanjan mukaan semmoinen arvostelu, kaavake, mielipiteitä ja niin edelleen. Ja toki sosiaalinen media auttaa paljon. Eli jos tekee videota, käyttää Instaa, Facebookia ja niin edelleen, niin sitten hashtageillä Garnierin ja Bushadorin henkilökunta löytää sitten ne teidän kuvanne ja tekstinne. Mutta tällä kertaa ei muuta. Kertokaahan sitten minulle, jos tuli jotain kysyttävää, niin vastailen. Mutta siinä kaikki tällä kertaa. Hippa!